Federlein Samuli tässä, tervehdys. Seuraa tärkeä tiedote. Nimittäin 23. päivä syyskuuta kuluvaa vuotta järjestämme Riihimäen Vihreällä talolla kenties Suomen historian kovimman kitaratapahtuman. Paikan päällä klinikoitsee sekä konsertoi meikäläisen lisäksi Amerikassakin Guitar Gods-kisan voittanut sekä somessa mainetta niittänyt Janne Nieminen. Janne lisäksi paikalla vaikuttaa myöskin samaisessa kilpailussa loistavasti menestynyt sekä muun muassa kilpiyhtyeessä vaikuttava Elmo Karjalainen. Edellä mainittujen herrasmiesten lisäksi paikalla nähdään myöskin Stamina-yhtyeestä tuttu Pekka Peksi Olkonen. Illan kruunaa, mitä mahtavin kitaristi sekä Mr. Fastfinger-hahmon luoja Mika Tyyskä. Mestolla nähdään myöskin taistokitaroiden luoja Herra Taisto esittelemässä tuotteitaan. Tämän lisäksi kaikille lipun ostaneille tarjotaan kuukausi ilmaista aikaa internetmusiikkikoulun Rockwaylla. Kyseinen setti on arvoltaan 30 euroa. Sekä sen lisäksi myöskin kaksi paikalle tullutta onnekasta hahmoa onnastaa itselleen ilmaiset liput syksyllä Tavastialla järkyttävälle Albert Leen keikalle. Kannattaa siis ehdottomasti tulla paikan päälle. Nähdään siellä!